No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 videoiden pariin, Jale, ja nyt on tämä minun vapaa viikkoni menossa tässä, mutta vielä on kaksi videota tulossa. Ja tässä ensimmäinen niistä juuri äsken saan ladattua tämän Sid Meierin Civilization 6 pelin. Tässähän on tämä Civilization 5, josta olen aiemmin tehnyt videoita, mutta tämä Civilization 6 tämä on DVD:llä oli. Mutta tämä pystyy asentamaan tänne Steamin joukkoon, niitä täytyy siis ostaa Steamista, vaan olen ostanut sen kaupasta DVD:nä, niin sen sai asennettua tänne Steamin. Samalla tavalla olen tehnyt esimerkiksi Cities Kylineksistä aikaisemmin, myöskin Civilization 5 olen tehnyt aikaisemmin, että olen ostanut sen ensiksi kaupasta ja sitten asentanut sen tänne Steamin peliksi. Ja muut taitaa olla Steamin kautta ostettuja. Joo. Nyt ollaan sitten siis Civilization 6, en ole koskaan pelannut. Tässä on tämä Civilization 5, käytän tätä samaa Civilization 5 tässä Opsin kuvauksessa, kun se on ihan samalla ohjelmalla toimien viittillä laittaa tähän pitkää riviä tämmösiä. Tuosta voi katsoa, en viitsi laittaa näitä kaikille peleille, vaan käytän siinä sitten aina sen mukaan, mikä niitä, mitkä sopivat samoihin pohjiin. Joo, tässä aloitus oli tuossa 08.57 aikoihin tuota tänään tiistaina 14.2. ystävän päivä. Ja vaikka on tiistai ja menossa siis toinen loma vapaa päivä, niin teen kuitenkin nämä viimeiset tuossa valmiiksi Civilization 6. Tämä on siis ykkösosa ja ensimmäinen osa. Ja tästä näin. Joten toivottavasti joku näitä katselee, mutta en tiedä, katseleeko. Jos katselee, niin mukavaa se yksikin katsojalla, jos tulee. Mutta tein kuitenkin, ja voihan sitä joskus myöhemminkin katsoa. Olen vain huomannut, että jo vaikka on yli vuoden vanhoja videoita ollut, niin nyt kyllä niilläkin näkyy, jos aina katsoja tulee. Joten hyvin vaikka vuoden päästä sitten joku katsoo. Mutta tämähän on siis niinku uusin Civilization, mitä on. Ja nyt se sitten lähtee tästä käyntiin, en tiedä. Sitten on Matrix Direksi 12, Windows 10 versio, onkohan muuttunut Direksi 12. Taidan ottaa tosta ilman Direksi 12, kun mä en tiedä onko mun Direksi 12. Vaikka tää Windows 10 versio on, niin lataa tolla. Varmuuden vuoksi, kun mä en tiedä onko tässä, että mun mielestä tässä on Direkti 11 tässä koneessa, niin sinut 12 Direksi. Ja varmuuden vuoksi pelataan vähän tämmösen alemmilla arvoilla, niin saadaan tää toimimaan tää peli. Ilman, että tarvii odotella mitään pitkiä latausaikoja, kun se alkaa asentamaan jotain DX12 sinne. Loading please wait. No niin, siitä saako. Mullahan ei yhteydessä Steam yhteiseen pelin aikana. Niinkä. Raksin kamessa. Tämmöseltä tää näyttää. AMD mullakin on. Niin, annas toi tosta pois. Katellaan mitä tässä kuvassa näyttää tämän alkukuvassa. Meillähän on kuitenkin. Siinä sitä ollaan tämä alkukuva. Tästä se alkaa. Mulla olisi Atsekin toi tullut tommonen lisäosa tähän. You're plotting a new course again, aren't you? The currents before us are ever changing. We must adapt and press forward if we are to see our journey's end. And how will we know when we get there? Tämä on
mitään radioita päällä eikä mitään. Ei ole mitään radioita, kaikki kuuluu peliin. Mä en ole tämmöistä radiota ei tänne tule silloin, kun mä kuvaan. Mikrofoni kuitenkin tässä, niin sitten kaikki kuvaa. Kun menisi radiolta tänne, niin joutuisi joku tekijäoikeus. En kyllä. Mitäs täällä on? Continue. Näin se. Tää on varmaan painettava tästä, koska... Näin. Kyllä. Mitäs täällä on? Ai se on hyväksyttävä kaikki noi. Muuten ei peli toimi. Tätä voi pelaa multiplayerina. Jännä, voi pelaa, jos on siis muilla tämä peli, niin pystyy pelaamaan niinku Internet Network sieltä, kun multiplayerina voi pelaa niinku muitten kanssa samaa peliä. Aika jännä juttu. No me pelataan nyt ikään tuossa kameossa, mutta katsotaan vähän noita audioasetuksia. Mennään sitä musiikkia vähän alemmas tosta. Mä oon musiikkia tuo vähän. Sitä. Ettei kuulu niin kauheet musiikit. Mitäs toi grafiikki? Meillä on tosiaan Asusin toi R7 tässä. Suositus. Joo. Joo. Ingvis. Ei oo vaihtoa. Home. Return. Mitäs siinä sanotaan? F6 on kuikla ja F5. F5 on ladata, F6 on tota... peli. Mä voin tota, mulla on itse tota... attakki on hyökätä. E on F on portti laittaa tota linnoitus on sitten. Niin Zeta on nukkuminen. Ja open sivuille. Mitä tää tässä on? Tässä on F9 varattu tommoseen, kun mulla on tuon... Mä voin lopettaa kuvaamista tästä, koska tässä on open sivilisaatio varattu siihen, jos mä tästä painan, niin ei se lopeta kuvaamista silloin. Mun täytyy mennä Steamin kautta lopettaa tää kuvaaminen, koska tässä on tuo sama arvo. Tässä on tää 10 ehkä olla sitten kuvaamut lopetta. No ei, me anneta se häiritä sitten. Okei. Okay. Joo. Mennään tuolta pakista sitten tänne. Palataan takaisin tuohon. Se vielä on kovaa se musiikki. Mennään sitten tuulilleen takaisin. Ei se mene takaisin tänne. Jos pitää varmaan vahvistaa. Vahvistetaan tosta. Nyt varmaan vahvistaa, että se musiikki menee alemmaksi. Okei, lähdetään sitten liikenteeseen. Lost Singli. Singlar, pelaan nyt. Loadkaamme, me voidaan loadistella. Tää on varmaan sitten, jos Multiplower. Multiplower, internet, blokannet, oot siellä. Alright, no tolla. Pelaan nyt se varmaan Create kanssa. Mun setti, uusi peli. Mitä jättää mappi? From the first stirrings of life beneath water, to the great beasts of the Stone Age, to man taking his first upright steps, you have come far. Now begins your greatest quest, from this early cradle of civilization on towards the stars. All Spain stands ready to answer your prayers, devout King Philip. From your palace at El Escorial, you can send forth your followers, missionaries, apostles, and conquistadors, ready to strike out across the seas to spread the good word. Greetings, my liege.
As your personal advisor, I am qualified to assist you in all matters related to ruling our civilization. I am at your service. Mennään tähän. Mennään takaisin sinne. Emme saa vetää mitään nyt. Lataa se takaisin sinne maimenoon. No, tänne. Tänne, uusi yritys. Ei me oteta sitä resumeen. Otetaan Create. Joo, tässä me saadaan ilmeisesti itse päättää. Randomi. Joo, tässä me saadaan itse päättää, kuka me ollaan. Alright, tää on paljon parempi. Tästä me tykätään. Kuka me ollaan? Victoria. Kuka liian? Trajan, Tomyrys, Ted, Roosevelt, Saladini. Onsinsani, Filippi, Peteri. Periklesi. Petro. Hojo Tokimune. Hojo Tokimune. Korko. Mitä? Gilgamesh. Ihan koska kuulukkaa. Katherina. Leopatra. Leopatra. Itseasiassa katselin sitä naista ennen. Me ollaan vaikka Leopatra. Mikäs tää on? Tän näköinen. Tätä voisi jopa katella. Ai toi, tuolla on liikaa vaatteita. En kai tiedä sitä olla. Toi on ihan partani. Siis se hojo oli. Hojo. Montezuma. Tänne ei oikein oo. Petro Periklos. Mikä täällä on ihminen? Onko se tästä mulla sen päris? Ai. Victoria. Joo, me tarvitaan valita tää kaikki kauneimman näköinen nainen näistä. Tää Cleopatra. Mikä vie sitten onkaan, mutta otetaan se Cleopatra tähän ja mikä tässä on sitten? Settlers. Prinssi. Parlon. Settlers. Parlori. Sotalori. Kuningas. Prinssi. Tää on prinsessa tää. Oho, Settlers. Testetään. Otetaan se prinssi vaikka siitä. Sitten tosta kamesta standardi otetaan ennen tota onlinea. Rattol, Intia, Islain. Mikä liittää? Se on vaikea se. Maailmankartta. Islannin kartta. Inlandin kartta. Meni. Hjartma. Maailmankartta. Kontinent. Karttatyyppi. Maailma. Standard. Eart map. Okei, tänä tommonen. En tiedä mitä valittiin, mutta tästä jaksaa enemmän katsella, kun se parta ei jää. To man taking his first upright steps, you have come far. Now begins your greatest quest. From this early cradle of civilization, on towards the stars. There will be those who underestimate you, but you are cunning and full of tricks, Queen Cleopatra. Your charm will establish indestructible alliances with the strongest leaders of the world. Keep your friends close by your side, and you will find yourself untouchable, with the glory of Egypt primed to win over the world. Greetings, my liege. As your personal advisor, I am qualified to assist you in all matters related to ruling our civilization. I am at your service. Uusi civilisaatio 6.
Joo, mitenköhän nää toimii? Mikäs tää? Settlersi, mikäs tää? Irti vai? Ahaa. Tämmönen saari vai? Vai onks tää vaan se, mikä tästä näkyy tästä aiteesta? Jaa, tätä mun silmä. Tätä otetaan kauemmaks. Tässä on vaan se varmaan, mitä tästä näkyy tästä alueesta, tästä maailmasta. Oo, tää on joku lohikäärme. Mikä ton laittas? Mitä tossa on? Tossa on banaaneja. Mitäs täällä on? Kuparia. Tossa on hopeeta. Onks tää alue, minkä mä saan tehdä? Tällä alueella. Niin varmaan tohon ihan rantaa kannattaa. Vesistä jokia on tästä. Aa, se laajensi mulla aloittaa. Tässä on oikeesti, mitäs täällä on? Hevosia. Mitäs sitten aiemmin nexti? Maailman kartta. Mulla olisi tossa hevosia. Mä täytyy vähän isomman alueen, kun mä haluaisin oikeestaan, niin... Saanko tällä en saa? Nyt mä saan tosta ainakin kuparit hallintaan ja... Ton, se olisi vesistä. Olisi hopeeta. Kuparia. Tää olis viljaa. Tossa olis viljaa bonuksena. Joo, mä täytyy vähän ottaa. Mä en ihan viitti vielä, kun mä täytyy sit kohvia. Hevoset olis ihan hyvä. Mä en tiedä vielä. Pitäisikö me mennä tuohon meren rantaan, kun mä taisin. Tuolla olisi kyllä tietysti tätä noin, niin... Tähän, missä on palasa meren ranta, niin... Right. Menee vähän aikaa nyt tähän aloittamiseen. No mitäs tässä tehdään sitten? Aa, tossa pannaan foundit. Siihen laittaa. Eureka, en tiedä minkä niminen kaupunki tästä tuli. Siinä on tommonen kaupunki. Mitäs meidän valtakunta on? Pieni kauppapaikka, siellä meidän kaupunki. Me saatiin valtakuntaan ne hevoset ja nyt me saatiin joku katle. Mitä siellä on? Lehmiä. Hevosia lehmiä. Meidän valtakunta jatkuu kyllä tonne asti, että... Joo, mutta... Jos toi tonne. Mitäs sitten? Mitäs me sitten tehdään? Tossa on tommonen. Valitse. Ahaa, tää on vaihtunut tänne puolelle. Nyt me valitaan tää, että mitä ei me saada ottaa tuota vai vielä. Mikäs tää puideri? Skoutti varjo. Stinger. Winger. Mikä on Winger? Ai niin. Siis tää on 8. Joo, tämmönen tää. Mitä tää on tämmönen puideri? Se menee kyllä 10 kierros puiderin tekeminen. Se on kuin rakentaja. Puideri. Katsotaan, että mitäs me sitten tehdään seuraavaksi. Manakens. Yhtään tiedä, mikä tää on. Tämmönen tuli. Mitäs täällä meillä on? Minikiä, kaivostelu, tollas nyt minikiä. Mitäs varmaan Otteri, olisiko tota
Tää potteri vaan laivateollis, laiva hankittais. Siinä olis kallei, tuossa olis kalastuslaiva. No näin, mitäs me tehdään tästä? Potteri, olisiko tuo viljahomma tai sitten eläinten pitäminen. Siinä olis noin vehnä. Toi ei, onks tää hevosia, ei tiedä. Siinä olis lehmiä tuossa Mai, Katle. Astrologi. Kaivosteollisuus olisi varmaan aika tärkeä asia. Myös ruoka on tärkeä asia kyllä, että toi olisi hyvä saada, mutta panna toi. Koska me tarvitaan kyllä eläimiä. Meillä on tuossa lehmiä ja aluetta. Pystyykö tästä, niin jos mä painan tästä, niin pystyy ottaa nyt tonne. Pystyy laajentamaan sitä. Meillä ei ole laajennusoikeuksia. Jos mä menisin vaan, jos tää toimii samaa periaatteessa kuin sivilisaatio on toi. Viitonen toimi. Mitäs nyt tapahtuu? Jos mä menettänyt aluetta, niin on tää keltainen mun aluetta. Tarkoittaa toi sininen alue nyt sitä, että tässä, että mä voin tätä ympäristöä laajentaa korkeintaan, me saakkaisit enää ton näistä. Mä pääsin tuolla. Olisiko mä lähdetään vähän pois kaupungista. Minä vaikka tonne päin, et nyt mennytkään sinne. Mä luultuis vähän vesittä. Hää on muuten muuttunut ihan täysin. Tää vesi tyrskyää tää meressä. Aika syvän näköinen meri oikeesti tässä. Kalaparvet näkyy tää meressä. Next, aika siistin näköinen tämä peli. Tuolla on vihollinen. Mitä nää on? Skoltteja. Ahaa, tutkimusmatka. Niin, se on selvä. Tapetaako vihollisen mikä punaisen joukkojen barbaarin? Oi joi, barbaarit lähti karkuun. Seurataan barbaarijoukko. Armeija seuraa barbaarit, onko se karkuun. Barbaareilla on tommoset, juokse edelleen karkuun. Barbaarit se lähti karkuun. Mä liian kaukana ollaan jo. Olisiko ne palaa takaisin päin? Pitää lähteä takaisin, kun barbaarit. Ja toi on kakkinen. Valtakuntamme. Jännää! Nyt me palataan tänne päin takaisin. Yhdistää, että saatiin. Meidän täytyy mennä johonkin muuhun suuntaan varmaan. Tähän päin me täytyy mennä. Pannaan vaikka tonne päin tein ja tuonne, ei se päässytkään sinne. Mulla on kakkostaso. I am fond of pigs. Animalit on dogs valmista. Look up to us. Aha. Cats look down on us. Okay. Pigs treat us as equals. Mistä me päästään tähän? Onks tää se? Tää. Ahaa, tästä lisää. Toi oli hevosia. Meillä olisi tossa hevosia. 34 kierros kestää hevoset. Tänästä olisiko me laittaa... laiva. Laiva. Valtakunta laajentunut tänne merelle. Kalaparvi olisi tuolla. Mites varmaan...
14. Mun täytyy... Täytyisi päättää, mitä me otetaan. Minikki olisi hyvä kyllä tietysti saada täältä kuparia ja hopeet saisi tuhata, mutta... Tai sitten Vivia. Viviaa tota... Otetaan toi Vivian tuotanto tohon, koska tota... Me oikeesti tarvitaan Viviaa. Niin, mikä sieltä löytyy lisää kuparia? Okei. Mitäs tää teki? Mennäänkö me vielä eteenpäin tänne? Saanut vaan sitä. Mikäs nyt tuli? Puideri. Puiderijoukko. Onks puideri niitä, jotka rakentaa? Mennäs. Ei nyt tohon voida rakentaa kyllä mitään. Tänne. Olisiko tuolla on hevoset? Hevoset, mikä tää? Täältä. Mitä me sitten rakennetaan? Skoutti. Skoutti on tiedustelija. Joo, pannaan skoutti. Me tarvitaan oma tiedustelija, ettei me tarvitse näitä joukkoja. Käyttää noita armeijoukkoja tiedustelussa. Meidän pitäisi panna oikeesti skoutit tiedustelemaan. Tää on jännä muuttunut tonne. Tossa on toi. Tästä näin. Tämä voisi tehdä... tämmöstä. Okei, se rakensi siihen eläintarhan. Nyt eläimet on tommosessa aitauksessa. Tonne vitti tuolla hevoset. Siellä on navetta nyt ja sitten eläimet on aidattu ja sitten saadaan sit tuottoon. Yläseen. Oi oi. Mitä? En mä halua mitään. Mitä se on? Honor to meet you. Well met Ranger, mutta aventetes pusut. En tiedä. Mitä se tarkoitti? Eureka. Toi on tommonen kylä. Okei. Taistelu alkoi ja kuoltiinko me? Kolme vastaan neljä ei oikein reilu. Mitähän mä täältä tekisin? Mä voin tehdä, kun mulla ei hevosen... mitään. Remore. Pystynkö mä ostamaan noita? Rastiviaisten koltti. Me peräännytään. Joo, me lähdetään pois täältä. Nyt tietysti kolme. Mikähän tää? Varmi. Tehdään siihen. Varmi, koska me tarvitaan ihan varmasti Viviä peukoja. Vähän valtakuntaa. Huh. 957 Enacting new policies in our government can be of great benefit. At his best, man is the noblest of all animals. Okay. Separated from law and justice. Okay. Saada semmoinenkin, mutta me tehdään poveria. Yes, tää oli. Tää sai tehdä tonne. Mä oikein voi tehdä mitään tän kanssa. Valtakunta enentää. Hyvähän mä saisin laajennettua aluetta. Niin tonne päin ei pysty laajentaa.
Mutta antaakseni sitten aina yhden nahkalla. Mä että olisin halunnut isommaksi. Mä olisin settäistä ihan mahdollista. Ajaa tämmöisessä, kun valita täältä. Orange Trade. Mitä toi? En tiedä mikä oli, mutta otetaan semmonen. Mis täällä? Häh? Mikä tämmönen taulu on? En tiedä. Johan on outo taulu. Siitä tälle. Mennään tuota vaikka toi tuohon. Tähän saa siitä toisen. Mitä olivat, mutta laitetaan semmoset ihan vaan. Miten mä saisin aloittaa tohon laajentaa talosta? Jee, niin. Sitä tuo ostaa sitä talosta. Parasilja. Reconnaissance units like scouts are unique in that they can gain experience. Hey. Mun valtakunta kasvoi kolmeen. Wow, mä sain heti kolmen kaupungin. Maatila varmaan teki sen. Heippa, mulla on vaan vähänlaisesti tätä aluetta. Näistä noihin päästä tehtyä. Tuolla on barbaarikylä. Joo. Olis koltti vielä tekemättä. Tää ei pysty tekemään mitään. Ostako mä pystyn ostaa lisää? Ei. Joo, en tiedä. Kokeilu se toi vaikka tutkimus matkalla sitten. Laitan omat miehet. Jaa, en tiedä mitä tää tekee. Tää ei voi tehdä mitään. Ei sinne. Aha. Nyt se voi tehdä setleissin. Teppä setleissin mulle, niin mä saan tekeä uuden kaupungin. Jos tää on. Niin tää on tää. Hyviä leilu, mutta varmasti. Toistossa oli jotain. Toi menee brasilialaiset tonne. I thought clay must feel happy in the good potter's hand. Ei semmoista. Jaha, mitäs me sitten otetaan? Minikkiä varmaan kaivos. Tossa olisi toi kaivos ja otetaan toi seuraavaksi toi laiva. Laiva tehdas. Me pystytään kalastamaan toi kalat tosta. Pois me tarvitaan ruokaa. Me tietysti tälle maitoon. Hevonenkin olisi ollut tietysti ihan kelpo. Kelpo homma. Kello on 0933. Siellä on vihollisen. Tääkin ottaa matkaa tänään. Mikä päivä mennään sitten? Mennään vaikka tonne. Joo.
Hevonen. Ei siihen nyt lehmiä olla tekee, kun mä haluttaisin. Itse mä ei saada tos laajennettua sen taloutta. Miten me saataisiin laajennettua sen taloutta? Sitä voi laajentaa millään. Ajattelin sitä ostaa. Oi. Barbarian Sword. Ei voi rakentaa mitään, kun me ei saa siitä. Mikähän se olisi ollut se? Vaikea, kun mä saan painettua taulusta. Mulla on setlessiä muuten. Pystyy sitä nostamaan itse. En tiedä. Pääset käsis tossa. No, oikein hyvästä tonnesta. Joo, en tiedä yhtään. Mitäs te menisin tos tuhoon ton? Vieläkäs nosta tonne. Vaikee tilanne. Siellä on vihollisia noista brasiläisten sotilaat. Mitä nää? Mä oon jo tappanut tästä nää. Barbaareilla on jotain tyyppiä. Mä en tiedä mitä mä teen. Niin mä oon saanut uuden alueen. Mitä me sen sai? Saanko tämmösen tehtyä? Barbaarikylä. Barbaarilaisten kylä tuo. Ai, tuo barbaari. Tuhota ne barbaari. Nyt menee barbaari tonne. Vesistö täällä. Mitäs tää on? Enää siihen maakilaa, kun siinä on. Siinä saa kova sen bonuksen sitten. Bonuksen vielä sit maakilasta. Se on paremman näköinen maakila kuin toi. Se on bonusmaakila. Joo, saadaan vaan panosta. Eikö näitä saa ostaa enää nykyään? Ihan ennen sai ostaa tolleen. Mitäs tee on meillä?
nyt ei pysty painamaan. Mitä se nyt pystyy? Ehkä ei pysty ostamaan nyt. Ei nyt pysty ostamaan. En tiedä. En tiedä, miksi ei pysty. No niin, mitäs täällä tapahtuu? Oh, sehän oli paha tyyppi. Se noin jo. Katsotaan, mitä tuolla on? En tiedä. Täällä on tutkimusmattoja täällä. Tämä oli paha tyyppi, toi on ihan yksi jo. Noita on kaksentää vielä noita. It is not that life ashore is distasteful to me. All right. Mitäs otetaas me hevosest minikin? Kalastus. Mitähän otettaas? Kirjoitustaito. Otetaas kirjoitustaito, että otetaan. Kirjoittama vähintään poistua. Sitä on kauhean. Niin vaarallista. Koutti. Pitääks se tekee toista skouttia täällä? Joo, se on se. On punaani. Mikä sen saisi perustaa sen uuden kaupungin? Vai ei se nyt se ole. Mä saan perustaa ihan mihin itse haluaa. Aikaisemminhan oli silleen, että piti määrittää sitä. Vaikka tänne. Joo, vähän saisi enemmän olla alle. No joo, mitäs tänne tulee? Skill. Oikein hyvää. Et puolustukseen saattaa taas yhteen. Pahan näköiset tyypit. Mitäs muuta? Ajaa, militaria, se on roink, paljon, tänästä ottaa militaria. Mitäs nyt tapahtuu? 942 on kyllä aikaa. 5, 4, 8, meillä noin lähti pois. Me ei varmaan mennä sinne, mennään ihan pelään täältä kaupan. Sielläkin on paljon paareja. Tää on niin paljon kaikenlaista paljon paareja puolella. Tää sieltä se kuulukka nyt. Mitä jos saa toi? Kukahan tiedät, että tähän saa laitella näitä kaupunkia? Jos varmaan lähtee tonne. Tonne.
Haasta on nää. Mitäs sitten tehdään? Me tehtiin se töissä. Meillä tarvittais tehdä... Mitähän me tehtiin? Laiva. Varjoja. Ja noja. Varjoja. Kannettiin varjoja, jos ne alkaa väsää. Mitä ei tarvita? Välttämättä lisää. Kyllä näkisin noin lehmät tossa. Hevoset olisi kivoja kans, mutta ne on hevosia. Joi. Ne varjeli. Jaa, siihen ei saa perustaa näin lähelle seuraavaan. Tossa on kauppa, kaupunkipaikka ja tuolla. Ja tonne ei saa perustaa ihan mihin haluaa. Right. Tuohon saisi perustaa lähimmän kaupungin. On metsää. No, pannaan sinne sitten menemään. Mitä? Joo, mitä nyt tänne päin? No toi... Kipataan se ohi, koska me ei voi haluta siirtää joukkoja tuossa kaupungista. Mutta haluta linnoittaa. We have recently gained advanced knowledge. Writing is easy. Kirjoitustaito. Se on ihan hyvä omistaa kirjoitustaito. Mitäs se, missä se hevonen on? Tuossa on 15 ruutua. Irrigation minik. Ei, otetaan se kaivostoiminta siihen. Joo, se saisi olla vieläkin skippaa sen siitä yli. Perustaa tonne ja tonne. Kohavia. Sitten tonne päin saa. Tää vähän liskaa perä, kun siinä on noin. Oi voi. Mennään siihen kaupunkiin. Pystyy olla, että menetän tämmöset. Varmuuden vuoksi. Mennään noita siihen rakentumaan.
Lähti pois, kuten nyt rauhoin tuohon. Joo, yksi Venäjä vielä. Se teki. Se tuhosi mun maataloudet. Se tuhosi mun maataloudet tosta. No tääkin on täällä. No tuhonnut mun kaikki tuotannot, noin barbaarit. Mistä mä saan lisää joukkoja? Mä pysyn mistään, noita on niin vähän enää. Barbaarit meinaa tinttaa mun se pois täs pelistä. En mä täällä skippaa tän, koska mulla on yks. Siihen tuli toinen joukkio. Mitähän täältä ottaa? Jaha, pitäis mun tehdä lisää varrioria. Kai mun pitää, koska mulla ei muuta vaihtoehtoa. Tappoks sä multa ne... Niin se on ne tappaa. Mulla ei oo niitä joukko. Mulla ei enää niitä, mitä mä saisin, mutta sota... Tuotannot on alentunut täysin. Maatalous on tuhottu. Se on venehtiä, niin se olisi pannut kalastuksen pystyyn tuonne. Mutta se on kaiken venehankkia, niin se when you find yourself in a hole, quit it. Right, mitäs me sitten tehdään? Hevosia. Hevosista voi tehdä. Hevosmiehiä olisi tehdä. Arkeja olisi tehdä jousimiehiä. Ronssin opettelemaan saatais tehtyä. Parakki. Ja Inka meillä. Sieltä on ilmi. Muuri ja vallikko. Niin. Jaa, mitähän otettais? Otetaan vaikka hevonen, kun onko pitkä aikana, mutta kyllähän hevosesta hyötyä olisi, kun tiedä näyttää. Hyvä ketään näyttää. Neljä yksi ja meillä on kolme. Neljä ja tapetaan viimeinkin sinne ja otetaan pisteet kotiin. Saat jotain bonusta varmaan. Mikäpä tää lähtis tutkimus. Mä voin vaikka tänne.
Oh, kahden joukkoon. Okei, mutta on yksi peksi. Tarvitsin kyllä semmosen, jolla mä saisin nää korjattua nää mun. Nää kaikki mennyt. Mun eläintarha on tuhottu. Mun tuhoa se. Nyt on noin kaukana. Joo. Nää tänne. Oo, mitä nää on? Opeet. Yksi näen tuolla. Mutta ei ole Vaikee nousta tästä näin nopeasti. Tuntii mennyt. Voi yrittää tulla tänne. Pääsin. Noin se jäi sinne. Vau. Ai ei pärjää. Paha vastustaja. Joo, on se. Tähän mä teen neljännen taso. Mikä tää taulu on? Joku taulu. Aha. Ja silmäpöydä. Mikä tämmönen? Joku tämmönen taulu saatiin taas. Tai kymmärrän mitään. Kuitenkin.
hyvää kuin meri. Ei tiedä mitä täs tekis, ottas, minkä ottas. En tiedä yhtään mitä pitäis ottaa. Tää on se toi. Tommonen tuli. Joku effekti, en tiedä mikä on. En tiedä mikä on. Tää on yksinäinen, tää menee tonne. Right. Joo, eiköhän saa olemaan siinä. Tunti 3 minuuttia. Kohta mun täytyy varmaan katsella, mistä mä saan sen. No nyt näyttää, että pääsis toi läpi vielä. Kolme. No joo, sävisiks ne. Bravery is being the only one who knows you're afraid. Niin se pitää. Jaha, en tiedä mikä sitä laitetaan. Ota toi. Ota ole. Sen tarina. 7 pistettä sain tonne. Voi matkaan. Noin, kahdesta,
Kolme, kaksi. Joo, eiköhän tää ole. Tää voi olla tässä tää homma, eli tältä kertaa. Ja... mites tasolla tää on? Ei. Kolmas taso on toi ykköstaso. Mennään sitten toikin. No hour of life is wasted. Mä oon yksi joukko kerran. Jaha, mitäs me sitten tehdään? Masandru. Transsi olisiko se hyvä opetella? Raudan valmistus vai? Alkeria. Varmaan toi pronssikausi otetaan itselle pronssiteollisuutuun. Otetaan tohon vielä. Vielä pois siitä. Noin, siinä loppu sun kanssa. Toi vaan paha näkyy tässä on. Joo, eikä me näihin näkymiin lopeta. Aika vaikea paikka nää barbarin kanssa on tässä taistelu. Jännä peli tää Civilization 6 on kyllä erilainen on kuin Civilization 5. Joo, tämän videon numero on 861 ja Civilization 6 ja nyt on tunti 9 minuuttia pelattu, meidän täytyy varmaan tästä avaa kame. Tästä me saadaan se savekame. Pannaan siihen savekame ja tähän voidaan savetaa tää peli. Ei käy niin, että sitten aika mennä vaikka tunne. Jees, panna tosta se poikki. Katsotaan sitten tästä ja tosta me päästään eikä. Deskopti, kun mä voin lopettaa tästä, kun se on se 9. No niin, siinä ollaan nyt sitten Civilization 861 ja Civilization 6 ja ensimmäinen osa. Semmoisen näytti se peli. Ja siitä jatketaan sitten seuraavan kerran tässä taas, sit kun se vuoro tulee. No niin, massakavuus kiittää nyt seurasta ja näkemiin. Ja siis video numero 861. Kiitos seurasta ja näkemiin.